Kuntainen päätös kamppailussa 9. huhtikuuta vastaan asettuneen toinen kova Kanada, jonka Suomi on kuitenkin onnistunut paatamaan muun muassa edellisissä MM-kisoissa. Ja eikös tätä perinnettä jatketa tulevissa kotikisoissa? Joo, jatketaan. No vielä en muista, kuinka monta koppia joudut silloin 2017 kisoissa ottamaan, että voittoi. Tullaksen muista 4-3 voitettiin. En muista torjumamäärä. No, paljonko sisällä? 36. Kyllä, uskotaan pasuus. No sinulla on sitten alkamassa toinen kausi kunnon Redstarin joukkueessa Kiinassa. Ja pelaatte siellä Kanadan naisten liigaa, eli Kanadan pelurit ovat enemmän tuttuja vastustajia. Mitä on Kanadan naistiedon tila tällä hetkellä? En tiedä, ruotsalaiset ovat eri mieltä, mutta mun mielestä Kanadan liiga on maailman paras liiga. Ja nyt etenkin kun kaikki olympiapelaajat tulee takaisin, niin sieltä tulee 20 pelaajaa Kanadan maajoukkueesta pelaa sarjaa takaisin. Ja nyt on vaan melkein 10 Jenkkien maajoukkueessa aina tullut pelaa Kanadan puolelle, eli omaa liigaa Jenkeissä. Tulee olemaan kova kausi. Siellä on 4-6 jengiä, jos 4 on niin kuin ihan täynnä Jenkkejä. Kanadan maailmanpelaajia ja siellä nyt on nostettu reenimääriä. Nuoret on joukkueessa harjoittelee joka päivä ja se 30-40 peliä kauteen. Että liikaa hyvä malli ja tietysti kiinalaiset on tuonut sinne paljon rahaa sisään. Ne maksoi kuitenkin miljoonia siitä, että ne pääsivät siihen liikaa mukaan, niin se on maistunut sen, että myös kanalaiset on pystynyt kehittämään omaa liikaa. Innolla odotan kautta, kun kaikki on pelaajat takaisin.